Paltaniemi, pieni kylä Kainuussa, lepää järven ja metsän välissä tavalla, jota on vaikea selittää ihmiselle, joka ei ole koskaan kuunnellut hiljaisuutta. Ei vain sitä, ettei ääniä ole, vaan sitä, että jokainen pieni ääni kuuluu. Tuulen liike koivunlehdissä, veden kevyt liplatus rantakivissä, askeleet hiekalla. Tähän maisemaan syntyi armas Einar Leopold Lönnboom, joka tunnetaan myöhemmin nimellä Eino Leino. Lapsena hän oli vain poika, joka katseli järvelle ja kuunteli enemmän kuin puhui. Paltaniemen maisema ei huutanut. Se ei vaatinut huomiota. Se vain oli. Hän kulki metsäteitä pitkin, seurasi puroja ja katseli lintujen leikkiä ilmassa. Jokainen pieni yksityiskohta, lumihiutaleen liike, auringonsäteen taittuminen vesipinnan pinnalla, opetti hänelle tarkkaavaisuutta. Pienet asiat olivat merkityksellisiä ja hiljaisuus opetti kuuntelemaan. Eino ei ollut äänekäs lapsi. Hän tarkkaili, mietti ja huomasi. Usein hän jäi sivuun leikeistä ja katseli muita lapsia, ihmetellen heidän sanojaan, tunteitaan ja tapojaan. Uteliaisuus ja herkkyys olivat hänen seuranaan aina. Kirjat tulivat hänen elämäänsä varhain. Ne eivät olleet vain tarinoita, vaan ovia toisiin maailmoihin. Jokainen sana tuntui merkitykselliseltä. Hänen mielikuvituksensa kasvoi nopeasti. Hän huomasi, että sanoilla voi koskettaa ihmisten tunteita, mutta myös säilyttää hiljaisuuden kauneuden. Hän luki kaiken, mitä sai käsiinsä. Satuja, runoja, tarinoita kaukaisista maista. Mitä enemmän hän luki, sitä enemmän maailma laajeni hänen mielessään. Hänen sydämensä täyttyi kysymyksistä. Miksi ihmiset tekevät näin? Miksi maailma on tällainen? Mitä hiljaisuus merkitsee? Lapsuuden vuodet kulkivat luonnon rytmissä. Talvi peitti maan valkoiseen vaippaan ja pakkanen hiljensi askelten äänen. Kevät toi sulavan jään ja purojen liplatuksen. Kesä toi valon, joka ei tahtonut sammua. Ja syksy opetti luopumista. Kaikki tämä syveni hänen ymmärrystään elämästä ja luontoa kohtaan. Hän alkoi kirjoittaa päiväkirjaa ja pieniä runoja. Aluksi epäröiden, mutta vähitellen sanojen virta tuntui luonnolliselta. Jokainen säe oli ikkuna hänen sisäiseen maailmaansa. Hän oppi ilmaisemaan tunteita, joita ei voinut sanoa ääneen, mutta jotka runossa saivat merkityksen. Nuoruus toi mukanaan kysymyksiä ja levottomuutta. Hiljainen Paltaniemi ei enää riittänyt. Hän kaipasi kaupunkeja, kirjoja, keskusteluja ja ihmisiä, joiden maailma ei ollut rajattu järven rantaan. Hän alkoi ymmärtää, että sanat voivat olla silta ihmisten välille ja että kirjoittaminen voi olla tie syvempään ymmärrykseen. Helsinki avautui hänelle uudella tavalla. Kiviset kadut, suuret rakennukset, ihmisjoukot, jotka kulkivat omia reittäjään. Kaikki tuntui yhtä aikaa jännittävältä ja pelottavalta. Mutta Eino oppi pian, että jokainen askel kaupungissa opetti jotain. Havainnoimaan, kuuntelemaan ja sisäistämään. Hän huomasi nuorena, että erilaisuus oli lahja. Se ei ollut helppoa kantaa, mutta se teki hänestä tarkkaavaisen, pohtivan ja herkän. Hänen kykynsä huomata pieniä merkityksiä ympäristössä ja ihmisissä teki hänestä pian poikkeuksellisen runoilijan. Rakkaus ja ystävyys alkoivat vaikuttaa hänen kirjoittamiseensa. Jokainen tunne, jokainen sydämen sykähdys ja pettymys tuli sanoiksi
ja säkeiksi. Nuoruuden kokemukset rikastuttivat hänen sisäistä maailmaansa ja auttoivat rakentamaan hänen erityisen äänen. Herkkä, tarkkaavainen, kaunis. Eino kulki puistokäytäviä ja katukiviä pitkin. Pysähtyi tarkkailemaan ihmisiä, kuunteli heidän puheitaan, nauroi heidän ilolleen ja ymmärsi heidän surunsa. Kaikki tämä rakentui hänen runoudelleen ja hahmotti maailman syvyyttä hänen silmissään. Hän jatkoi kirjoittamista, kokeillen sanojen rytmiä, sävellyksiä ja kuvauksia. Jokainen runo oli oppimiskokemus, ikkuna syvempään ymmärrykseen ihmisyydestä. Nuoruuden havainnot ja hiljainen tarkkailu muodostivat perustan hänen runoudelleen, joka myöhemmin kosketti lukijoita yli sukupolvien. Pienen Paltaniemen hiljaisuus oli jäänyt taakse, mutta sen opit kulkivat Einon mukana joka askeleella. Hänen nuoruutensa Helsingissä oli täynnä uusia ärsykkeitä. Katujen kova ääni, ihmisten kiire ja kaupungin valot, jotka heijastuivat vesistöihin ja ikkunoihin. Hän huomasi nopeasti, että vaikka kaupunki oli vilkas ja äänekäs, pienet yksityiskohdat näkyivät vain tarkkaavaisille. Tuulen liike puistopuissa, kauppojen ikkunoiden heijastukset, kadun kulmissa leikkivät lapset. Jokainen pieni havainto kulki hänen mielessään sanoiksi, jotka myöhemmin muotoutuivat runoiksi. Kirjat olivat yhä hänen suurin opettajansa. Hän luki paitsi suomalaisia runoilijoita, myös eurooppalaisia klassikoita. Jokainen sivu antoi uuden näkökulman maailmaan, ja Eino pohti, miten sanat voisivat kantaa tunteita ja kokemuksia. Hän huomasi, että runous oli tie ymmärtää sekä itseään että muita ihmisiä syvemmin. Hän kirjoitti ensimmäisiä runojaan, ensin haparoiden, sitten yhä rohkeammin. Jokainen säe syntyi tarkasti harkiten. Sanat eivät olleet sattumaa. Ne kuvastivat hänen tarkkaa havainnointiaan, hänen herkkyyttään ja hänen kykyään löytää merkitystä pienistä asioista. Nuoruuden ihastukset herättivät hänessä tunteita, jotka muuttuivat runoiksi. Ensimmäiset sydämen sykähdykset, ihailun ja ihastumisen hetket saivat hänet kirjoittamaan sanoja, jotka olivat sekä henkilökohtaisia että universaaleja. Hän ymmärsi, että rakkaus ei ole vain tunne, se voi olla runon ydin. Helsingin kirjalliset piirit avautuivat hänelle. Hän tapasi muita nuoria kirjailijoita, keskusteli runoudesta ja maailmankuvasta. Nämä tapaamiset antoivat hänelle yhteisön ja uuden näkökulman. Runous ei ollut vain itsensä ilmaisemista, vaan myös silta, joka yhdistää ihmisiä ja heidän kokemuksiaan. Hän kulki usein kaupungin puistoissa ja kaduilla, pysähtyi kuuntelemaan ihmisten puheita, seuraamaan lasten leikkejä, vanhusten keskusteluja, nuorten rakkauden ensihetkiä. Kaikki tämä siirtyi hänen runoihinsa, jotka kuvasivat niin yksityiskohtia kuin universaaleja tunteita. Luonto pysyi yhä hänen inspiraationsa lähteenä, vaikka hän oli kaupungissa. Järvet, metsät ja tuulen liike antoivat hänelle rauhaa ja muistuttivat hiljaisuuden voimasta. Jokainen runo, joka kuvasi luontoa, oli myös muistutus hänen lapsuudestaan ja Paltaniemen hiljaisuudesta. Hän huomasi nuoruudessaan myös epävarmuuden ja itsensä etsimisen hetket. Kysymykset, kuka olen, mitä haluan sanoa maailmalle, kuinka voin käyttää sanoja, että ne kantavat merkitystä. Nämä kysymykset muovasivat hänen kirjoitustaan ja kehittivät hänen ainutlaatuista ääntään. Helsingin kahvilat, kirjapiirit ja kirjakaupat antoivat hänelle foorumin,
jossa hän uskalsi tuoda esille omat ajatuksensa ja kokeilla uusia runomuotoja. Jokainen runo oli oppimiskokemus ja ikkuna syvempään ymmärrykseen ihmisyydestä ja tunteista. Hän tutki runon rytmiä, sävellystä ja kuvauksia. Jokainen säe oli merkityksellinen ja pienetkin havainnot saivat uuden elämän runossa. Hänen nuoruuden havaintonsa, rakkauden ensikokemukset ja tarkkailu kaupungin elämästä loivat perustan hänen myöhemmälle runoudelleen, joka kosketti lukijoita yli sukupolvien. Hänen kirjoitustaan muovasi myös hänen uteliaisuutensa ihmisten elämää kohtaan. Hän kirjoitti tarinoita ja runoja ihmisistä, heidän iloistaan ja suruistaan, ystävyydestään ja menetyksistään. Jokainen sana, säe ja kappale kantoi hänen havaintojaan ja herkkyyttään maailmasta. Nuoruuden vuosien aikana hän huomasi myös, että sanat voivat olla väline paitsi ilmaisemaan itseään, myös ymmärtämään toisia. Lukijat, jotka tarttuivat hänen runoihinsa, saattoivat löytää samastumispisteitä, jotka koskettivat heitä syvästi. Tämä teki hänen runoudestaan yhteisöllistä ja vaikuttavaa. Hän alkoi julkaista yhä enemmän, ja jokainen julkaistu runo oli askel kohti kirjallista itsenäisyyttä. Hänen kykynsä kuvata tunteita ja havaintoja, yhdistettynä hänen herkkyyteensä, teki hänestä nopeasti merkittävän nuoren runoilijan. Rakkaus, ystävyys, kaupunki ja luonto. Nämä kaikki yhdistyivät hänen runouteensa. Jokainen kokemus, oli se pieni tai suuri, muutettiin sanoiksi, jotka kantavat merkitystä. Nuoruuden kokemukset muodostivat hänen runoutensa perustan, joka myöhemmin tunnettiin kaikkialla Suomessa. Hän huomasi, että jokainen päivä oli mahdollisuus oppia uutta, tarkkailla, kokea ja kirjoittaa. Hän ei vain elänyt. Hän tallensi maailmaa sanoihin, rakensi runoja, jotka pysyivät ajattomina. Hänen nuoruutensa oli täynnä havainnointia, oppimista ja kasvua, joka kantaisi häntä läpi koko elämän. Nuoruus oli Einolle aikaa täynnä tunteiden kirjoa ja elämän syvää tarkkailua. Kaupungin kadut, kahvilat ja puistot tarjosivat runoilijalle monenlaisia kokemuksia. Hän seurasi ihmisten arkea, kuunteli heidän tarinoitaan ja huomasi, kuinka pienet eleet, katseen sävyt ja äänensävyt kertoivat enemmän kuin sanat. Ensirakkaudet astuivat hänen elämäänsä hiljalleen, mutta voimakkaasti. Ne eivät olleet pelkkiä romanttisia kohtaamisia, vaan kokemuksia, jotka muokkasivat hänen ymmärrystään ihmisyydestä ja tunteiden monimuotoisuudesta. Jokainen sydämen sykähdys, jokainen pettymys ja ihailun hetki muuttuivat säkeiksi, jotka kantavat merkitystä lukijalle vielä vuosikymmeniä myöhemmin. Ystävyyssuhteet olivat myös tärkeitä. Eino tapasi muita nuoria kirjailijoita, taiteilijoita ja ajattelijoita, joiden kanssa hän jakoi ajatuksia runoudesta, filosofiasta ja maailmankuvasta. Nämä keskustelut rikastuttivat hänen kirjoittamistaan ja antoivat uusia näkökulmia. Jokainen ystävyyden hetki, jokainen jaettu kokemus näkyi hänen runojensa syvyydessä. Helsingin kirjakaupat ja kahvilat olivat paikkoja, joissa hän vietti tunteja, kirjoittaen ja pohtien. Hän seurasi ympäristöään tarkasti. Lasten leikkejä puistoissa, vanhusten keskusteluja, nuorten rakkauden ensikohtaamisia. Kaikki nämä pienet yksityiskohdat siirtyivät hänen runoihinsa ja loivat pohjan hänen tulevalle kirjalliselle tyylilleen. Hän tutustui ensimmäisiin kirjallisiin vaikuttajiinsa, kuten Aleksis Kiveen ja Runebergiin, mutta myös eurooppalaisiin klassikoihin. Nämä kirjailijat antoivat hänelle käsityksen siitä,
kuinka sanoilla voidaan koskettaa ihmisten tunteita ja ajatuksia. Hän huomasi, että runous ei ole vain kauniita säkeitä, vaan keino ymmärtää maailmaa ja ihmistä syvemmin. Nuoruuden runoudessa näkyivät rakkauden ja ystävyyden teemat. Ensimmäiset julkaistut runot saivat huomiota, ja palaute auttoi häntä kehittämään ääntään. Hän oppi, että runo ei ole vain itsensä ilmaisua, vaan myös lukijan koskettamista. Jokainen julkaistu säe oli askel kohti kypsää runoutta. Luonto pysyi hänen inspiraation lähteenään. Järvet, metsät, tuulen liike, vuodenaikojen vaihtelu. Kaikki oli osa hänen tarkkailuaan ja kirjoittamistaan. Luonto opetti hänelle hiljaisuuden merkityksen ja tarkkaavaisuuden voiman. Jokainen säe, joka kuvasi luonnon kauneutta, kertoi myös hänen lapsuutensa Paltaniemestä ja siitä hiljaisuudesta, joka opetti kuuntelemaan. Eino kirjoitti paljon pohdiskelevia runoja, joissa käsiteltiin ihmisen kokemuksia, tunteita ja ajatusmaailmaa. Hänen teksteissään yhdistyivät henkilökohtainen ja universaali kokemus. Hän näki, että jokainen tunne, oli se ilo tai suru, voi kantaa merkitystä muille. Tämä kyky tehdä henkilökohtaisesta universaalia oli yksi hänen suurimmista vahvuuksistaan. Nuoruuden vuodet opettivat hänelle myös pettymyksiä ja epävarmuutta. Hän kohtasi kirjoittajana kriittisiä arvioita, mutta oppi sovittamaan omaa ääntään yleisön odotuksiin, menettämättä omaa herkkyyttään ja tarkkaavaisuuttaan. Jokainen kokemus, olipa se myönteinen tai haastava, syvensi hänen ymmärrystään runoudesta ja ihmisyydestä. Hän kirjoitti myös runoja ystävyydestä, kanssakäymisestä ja ihmisten kohtaamisesta. Jokainen havainto kaupungin elämästä, jokainen keskustelu, jokainen pieni ele muotoutui sanoiksi. Hänen runoutensa oli tarkkaa, yksityiskohtaista ja samalla helposti lähestyttävää. Se puhutteli sekä nuoria että aikuisia. OSA 3 sisältää myös hänen ensimmäiset merkittävät kokoelmansa ja niistä saadut tunnustukset. Näiden kokoelmien julkaiseminen merkitsi hänen nousuaan suomalaisen kirjallisuuden kentälle ja osoitti, että hänen äänensä oli kuultava. Hän jatkoi kirjoittamista, kokeillen uusia runomuotoja ja kuvauksia. Jokainen säe, jokainen kappale oli mahdollisuus syventää ymmärrystä ihmisestä ja maailmasta. Hänen nuoruuden kokemuksensa, rakkaus ja ystävyys muuttuivat runoiksi, jotka kantavat merkitystä vielä tänäkin päivänä. Eino Leino istui hiljaisessa huoneessaan Helsingissä. Katselen ikkunasta kadun vilinää ja syksyn lehtien putoamista. Hänen mielensä muisteli vuosia, jotka olivat muovanneet hänen elämäänsä, ja runojen säkeet kulkivat hänen ajatuksissaan. Jokainen muisto, jokainen kohtaaminen ja jokainen tunne oli sulautunut hänen runouteensa, tehden siitä sekä henkilökohtaista että universaalia. Hän oli viettänyt nuoruutensa tarkkaillen ihmisiä, kaupungin elämää ja luonnon muutoksia. Nyt hänen havainnointinsa oli syvällisempää, mutta samalla hän huomasi oman haavoittuvuutensa. Juominen oli osa hänen sosiaalista elämäänsä. Kahvilat ja ravintolat olivat paikkoja, joissa hän keskusteli ystävien kanssa, kuunteli muita ihmisiä ja toisinaan rentoutui lasillisen äärellä. Liiallinen juominen vaikutti hänen terveyteensä ja mielialaansa, mutta samalla se oli osa hänen inhimillisyyttään ja hänen kirjoittamisensa ristiriitaista kauneutta. Hän kirjoitti edelleen runoja, jotka heijastivat elämän monimuotoisuutta. Jokainen säe kantoivat sekä iloa että surua, elämän rikkautta ja sen haurautta. Päihteen vaikutus näkyi ajoittain hänen sanoissaan.
Ne saivat särmää, kipua ja syvyyttä, jotka tekivät runoista entistä aidompia ja meditatiivisia. Lukija saattoi tuntea säkeiden takana elävän ihmisen, hänen kamppailunsa ja hänen herkkyytensä. Hän muisteli ystäviään ja kollegoitaan, ihmisiä, jotka olivat olleet hänen rinnallaan niin hyvissä kuin huonoissa hetkissä. Ystävyys ja yhteiset hetket kahviloissa, puistoissa ja kirjallisuuspiireissä olivat tuoneet hänen elämäänsä iloa ja tukea. Alkoholilla oli ollut roolinsa näissä hetkissä, mutta se ei määrittänyt hänen elämäänsä kokonaan. Hänen runoutensa ja tarkkaavaisuutensa säilyivät voimakkaina. Hänen loppuvuosiensa kirjoitukset käsittelivät syvästi elämän rajallisuutta ja kuoleman läheisyyttä. Hän pohti ihmisen olemassaolon haurautta ja sen kauneutta. Runot olivat meditatiivisia, täynnä hiljaista viisautta, ja ne kutsuivat lukijan hiljaiseen tarkkailuun ja pohdintaan. Jokainen säe oli merkityksellinen ja kantoi mukanaan hänen elämänkokemuksensa painon. Hän tutki yhä luontoa, syksyn värit, talven hiljaisuus ja kevään ensimmäiset kukat saivat runouden elämäänsä. Jokainen havainnointi, jokainen luonnon yksityiskohta, jokainen äänien ja värien vaihtelu muotoutui säkeiksi, jotka kertoivat ihmiselämän monimutkaisuudesta ja kauneudesta. Alkoholi oli hänen elämässään ristiriitainen ystävä. Se toi hetkittäin rentoutumista ja sosiaalisuutta, mutta myös haasteita terveyteen ja ihmissuhteisiin. Hän kirjoitti siitä joskus suoraan, joskus epäsuorasti, mutta aina niin, että lukija ymmärsi ihmisen heikkoudet ja kamppailut, jotka tekivät tarinasta aidon ja koskettavan. Hänen runoutensa muistutti, että ihmisen haavoittuvuus on osa hänen kauneuttaan. Hän jatkoi runojen ja esseiden kirjoittamista, vaikka terveys ja mieliala asettivat haasteita. Jokainen säe oli tarkkaan harkittu, meditatiivinen ja syvällinen. Hänen tekstinsä kertoivat ihmiselämän ristiriidasta, ilon ja surun, menetyksen ja rakkauden, kypsän ymmärryksen ja yksinäisyyden kokemuksesta. Lukija saattoi samaistua ja löytää tarinasta omat tunteensa. Hänen perintönsä alkoi näkyä laajemmin. Nuoremmat kirjailijat ja taiteilijat ammensivat hänen sanoistaan ja esimerkeistään, ja hänen opetuksensa periytyi seuraaville sukupolville. Hänen rumoutensa ei ollut vain kauniita säkeitä. Se oli ikkuna ihmisen sieluun, meditatiivinen ja syvällinen, opettaen lukijalle sanan ja runouden voiman. Hän kirjoitti viimeisiä runojaan, joissa yhdistyivät kaikki hänen elämänsä kokemukset. Nuoruuden innostus, kypsän iän havainnot, rakkaus, ystävyys, luonto ja yhteiskunta. Jokainen säe kantoi meditatiivista rauhaa ja syvää ymmärrystä ihmiselämästä. Hänen kirjoitustyylinsä oli tarkka, lempeä ja voimakas, ja jokainen sana kantoi merkitystä. Hänen ajatuksensa harhailivat myös tulevaisuuteen ja jälkipolville. Hän kirjoitti, että sanat voivat kantaa, runous elää ja hiljainen tarkkailu paljastaa maailman kauneuden. Hänen tekstinsä muistuttivat, että jokainen kokemus, oli se ilo tai suru, voi muuttua sanoiksi, jotka kantavat merkitystä vielä pitkään. Hän katseli ympärilleen, muisteli elämäänsä, ja hänen mielessään syntyi rauha. Kaikki hänen elämänsä vaiheet, havainnot, rakkaus, alkoholi, ystävyydet, menetykset, luonto ja runous sulautuivat yhteen ja loivat kokonaisuuden, joka kantaa merkitystä ja opettaa lukijalle, että ihmiselämä on monimutkaista, kaunista ja merkityksellistä. Eino Leino jätti jälkeensä runoja ja tekstejä, jotka elävät yhä, koskettavat lukijoita ja tarjoavat ikkunoita ihmisen sieluun. Hänen tarinansa loppuelämästä muistuttaa, että sanat kantavat yli ajan, runous elää
ja ihmisen haavoittuvuus, kuten päihdeongelmatkin, ovat osa hänen inhimillistä tarinaansa. Jokainen sää on ikkuna kokemukseen, tunteeseen ja ymmärrykseen, joka tekee hänen elämästään ja perinnöstään ikuisen. Kiitos kun kuuntelit. Jaa video, kommentoi ja muista tilata kanava, mikäli haluat lisää tällaisia.